Merta, kaunista luontoa, tekemistä kaikenikäisille, hyviä palveluita ja aurinkoisia ihmisiä. Voiko lomakohteelta enää muuta toivoa? Tätä kaikkea ja enemmänkin löydät Varsinais-Suomesta, Salon kaupungin eteläosasta. Tervetuloa Meri-Teijoon! Useimpien matkailijoiden mielessä Meri-Teijo yhdistyy nimenomaan mereen ja luontoon. Maisemallisesti aluetta leimaa monipuolinen luonto ylhine maastoineen. Metsähallituksen omistama Teijon retkeilyalue tarjoaa erinomaiset puitteet luonnossa liikkumiseen. Käytettävissä on lähes 50 kilometriä merkittyjä reittejä vaihtelevissa maastoissa. Voit nähdä luontopolkujen varrella erityyppistä metsää, harvinaisia kasveja soilla sekä viehättäviä järviä ja merta kalliorantoineen. Retkeilyneuvontaa, karttoja sekä kalastus- ja metsästyslupia on saatavissa alueella sijaitsevasta luontotalosta. Siellä on myös pysyvä retkeilyaiheinen näyttely, jonka toteutuksessa on huomioitu erityisesti lapsiperheet. Kiinnostavien kertomusten, luontohavaintojen ja vesileikkien parissa vierähtääkin helposti koko kesäinen päivä. Vesi on alueelle hyvin tunnusomainen elementti, joka tarjoaa myös aktiivista lomaa hakevalle monenlaisia rentoutumisen vaihtoehtoja. Meri-Teijossa voit valita itsellesi sopivimman tavan nauttia veden antimista. Jos pidät rauhallisemmasta luonnon aistimisesta, voit esimerkiksi vuokrata veneen tai kanootin. Vauhdikkaampaa menoa kaipaavat voivat puolestaan kokea ikimuistoisia elämyksiä kiitämällä pitkin meren selkää. Vesillä liikkuminen on vain yksi Meri-Teijon lukuisista mahdollisuuksista aktiiviseen lomailuun. Jos et ole vielä ehtinyt esimerkiksi mäkiauton rattiin, niin lähdepä kokeilemaan tätä hauskaa puuhaa ja järjestä vaikka ystäväporukalle kilpailut. Meri-Teijossa se onnistuu laskettelun rinteellä pian lumien sulettua. Golfin harrastajat pääsevät lyöntien lomassa ihailemaan upeaa merta ja parantamaan sijoitustaan pidempään kuin juuri missään muualla. Ja kentän peittyessä lumeen voitkin vetää monot jalkaan ja siirtyä viereiselle laskettelurinteelle katselemaan maisemia hieman ylempää. Meri-Teijon kannattaa todellakin tulla ympäri vuoden. Vesi on ollut Meri-Teijon seudulla aina tärkeä elementti. Veden mukana on tänne virrannut paitsi matkailijoita ja uusia asukkaita, myös ennen kaikkea työtä. Koskivoimalle on ollut kysyntää jo 1600-luvulta lähtien, jolloin alueella käynnistyi teollinen raudan valmistus. Tehdasalueet ovat kokeneet vuosisatojen mittaan monenlaisia vaiheita, ja teollinen toiminta on vähitellen hävinnyt Teijon ruuhkia lukuun ottamatta. Menneiden vuosikymmenten ja vuosisatojen työhön on nykyisin mahdollista tutustua vanhaan Valimoon perustetussa näyttelyssä, jossa on esille Teijon alueella valmistettuja vanhoja koneita ja laitteita. Matildedalin kylässä olevan entisen Ruukin alue on herännyt viime vuosina uuteen eloon. Vanhoihin rautatehtaan rakennuksiin on syntynyt monenlaisia matkailijoille suunnattuja palveluita. Nälän ja janon saa sammutettua ranta-alueelle perustetuissa ravintoloissa ja kahviloissa. Yksi rakennuksista on suunniteltu kunnostettavan hotelliksi. Sataman tuntumasta löytyy lisäksi käytettyjen tavaroiden kauppa, johon on helppo poiketa tekemään löytöjä.
Matildedalin Ruukin alue on etenkin kesäisin Meriteijon kulttuurin ja historian keskusnäyttämö. Tavoitteena on säilyttää vanha kulttuurimiljöö ja palauttaa alue eläväksi ja toimivaksi työnteko- ja kauppapaikaksi. Paikallinen kulttuuriyhdistys Meriteijon Makasiinit edistää kulttuuritoimintaa järjestämällä erilaisia tapahtumia, taidenäyttelyitä, markkinoita ja työpajoja. Kulttuuriyhdistys on aktiivisesti mukana myös vuosittain toteutettavassa kesäteatteriproduktiossa. Vaikka vuodessa 1811! Vuonna 2008 käynnistettiin 6-vuotinen kesäteatteriprojekti Ruukin avain, joka on Teijon alueen historiasta kertova näytelmätrilogia. Alueen vakituiset ja vapaa-ajan asukkaat sekä useat yhdistykset ovat yhdistäneet talkoovoimansa herättääkseen eloon palan teollista menneisyyttä ja elävöittääkseen arvokasta miljöötä, joka samalla luo teatterille kiehtovat puitteet. Osin rantaan ja yleisön keskelle levittäytyvä näytelmä on katsojille innostava kokemus, ja esitykset ovatkin keränneet loppuun myytyjä katsomoita. Mä kyllä sanon, etten koskaan anna sulle anteeksi. Yllätykset rupee riittää mulle tältä illalta. Tiedessäin kun näen Ruukin rannan, siihen matkalaukkuni mä kannan. Tää on paikka parhain. Meriteijo on luonnonläheinen suomalaisen matkailun helmi. Viihdyt täällä varmasti, tulitpa sitten itseksesi, aikuisten kesken tai perheen kanssa. Meriteijo on uploadien arvoinen.